Paras fiilis tulee, kun sä näet tyytyväisen asiakkaan. Koulutuksen valinnassa mulla oli tärkeää, että mä pääsen toteuttamaan mun opintoini luovasti ja visuaalisesti. Oon toiminut kaupan alan esimiestehtävissä ja sen myötä halusin omalle osaamiselleni vahvistusta kaupan alan esimieskoulutuksella. Merkonomina mulla on loistavat valmiudet myös tuleville opinnoille esimerkiksi yliopistossa. Mä pystyn suorittamaan tutkinnon karreeriassa oppisopimuksella oman työn ohessa. Koulutuksen aikana mä pääsen toteuttamaan myös kehittämisprojektin työnantajalleni. Karreeriassa mä pääsen käyttämään mun luovuutta ja pääsen myös toteuttamaan mun omia visioita hyvässä porukassa. Kun sä tykkäät omasta työstä, niin sun pitää myös näyttää se muille.